Hannu Niemelä, Peräseinäjoki. Tässä esitellään päällisin puolin tämmöinen GDC Market-alustan toimintatapa. Ja tämä on perustettu. Eli Google-hakuun on tullut marraskuun 28. päivä ja tämä on julkaistu 4. joulukuuta virallisesti. Tämän pääpaikka on Singapore, mutta mä uskon, että tämänkin jäljet vie Dubaihin kuitenkin. Ja täältä nettisivulta löytyy johtajien kuvia ja WordPress-alustalla tehty sivusto, joka on samanlainen kuin kaikilla muillakin alustoilla. Ja tämä ruudilikiensi, eli se, että kauanko tämä nyt kestäisi vai kaatuuko tämä huomenna, niin on plus 18 kuukautta. Tässä on sellaisia samantyyppisiä alustoja, toimintatapa vähän eri lailla. On muutama muukin, jolla on tämä plus 18. Eli se on, enempää ne ei anna nämä mun yhteistyökumppanit, jotka näitä ruudilikiensiä tekee tuolla Amerikan puolella. Ei sekään takaa vielä, että mennään se 18 kuukautta, mutta on se huomattavasti parempi, kun annetaan semmoinen ruudilikiensi, don't touch, älä satu. Niin sellaisiakin on tullut, ja yleensä näitä, kun esitellään nyt tätä GDC-markettia, niin ei kerrota muiden alustojen nimistä ja näin. Me ollaan niin monessa muussa oltu jo kaikki mukana, että tietää, mitä se sitten on, kuinka se sattuu, kun joku kaatuu. Ja tämä perustuu tähän GDC-tokeniin. Se on vaihdettava valuutta. Siellä on Metamaskissa ollut jonkun verran ongelmia tämän swapin kanssa, että ei ole saanut swapattua näitä USDT:tä GDC-tokeniksi. Toisinpäin mä en tiedä, mä en ole edes yrittänyt, jotta onnistuuko toisinkaan päin. Kurssi on tällä hetkellä 3 senttiä. Se on aika lailla vähän, mutta ei me siihen kurssiinkaan mitään piitasta, koska tämä perustuu siihen, kun tämä nyt laajenee. Tässä on tällä hetkellä niin eilisen tiedon mukaan 83 642 eri tiliä. Siellä joillakin voi olla useita tilejä. Ja tästä kun ostaa paketin, 26 USDT on pienin paketti, joka se maksetaan USDT:llä ja pitää olla PNP Binance Smart Chain verkossa ja pitää olla tätä kaasurahaa sitten siellä Metamaskin kautta tämä hoituu. Ja täällä, kun ostetaan se paketti, te olette ensinnäkin saanut sen kutsukoodin sponsoriltanne tai joltu, joka teille on sitä suositellut. Te olette liittynyt tänne. Teillä näkyy kaikki nollina siinä vaiheessa, kun te tuutte tänne tilille. Teidän Metamask-osoite näkyy tuolla tai Trust Wallet tai SafePol tai millä te olette kirjautunutkaan tänne, koska tänne on nyt muitakin kirjautumisalustia kuin tämä Metamask, mutta mä nyt puhun tästä Metamaskista, kun minä käytän itse Metamaskia ja Chrome-selainta ja läppärillä. Metamask on puhelimet, läppärillä ja tabletilla, kaikilla omansa. Ne pitää yhdistää niillä siemensanoilla, niin tulee se päätili, ja jos on useita Metamask-tilejä, niin ne pitää tuoda sillä secret avaimella. Ja kun te olette sen tilin tehnyt ja tullut tänne, ja nyt sitten menette sitä pakettia ostamaan, te klikkaatte pakettikohta. Täällä näkyy, että 26 USDT on paketin hinta, nollia näyttää, eli ei ole tuolla mulla Metamaskissa, ei ole USDT. Ne on kaikki siellä XRP tietenkin, niin kuin se on se mun lempikolikko, mihinkä mä kaikki aina laitan. Ja tämä sanoo tästä not enough balance, eli ei ole sitä rahaa. Mutta jos tuossa on, niin tuossa näkyy se, mitä teillä on. No siinähän nyt voi olla vaikka satojakin, mutta ei ole pakko ostaa kuin se yksi paketti. Mutta saa ostaa, niin kuinka monta haluaa. Tuosta vaan lisätään niin summa uudella. Ja sillä saa niin sanotusti 3x. Eli kun se paketti on ostettu, niin teille tulee näkyviin, tänne on vielä nollia, koska ei ole tullut tuottoja, mutta tähän tulee 0/78. Eli tällä 26 paketilla on mahdollisuus saada palkkioita 78. Mulla tässä on nyt vähän isommat luvut, kun mulla on tuolla tuo Code 10 taso, eli mulla on 11 pakettia. Ja se pienenee, kun
tänne tulee USDT-balanssia, tulee palkkioita. Suora palkkio USDT:tä, josta tulee vielä tiimipalkkiota $4,5, riippuen mille tasolle se tulee. Jos se tulee ykköstasolle, niin siitä tulee se $4, eli 13 yhteensä per yksi. Ja siihen ensimmäiselle tasolle sopii tasan 2. Ja silloin niistä saa sen 26. Ja tähän tulee 26. Se on nostettavissa, kun tästä boksista on GDC-tokenia, koska nyt kun viedään rahaa ulos täältä GDC-alustalta, omalta tiltänne, niin kaasurahana käytetäänkin GDC-tokenia. Sitä pitää olla tässä laatikossa. Jos sitä ei ole, niin nosto ei onnistu. Tässä pitää olla vähintään 10 USDT:tä, ja tässä sitten se kaasurahan määrä, mitä ne vaatii. Ja sitten se teidän ostama paketti tulee tänne 260 GDC token hold. Se on vuoden lukittuna. Ja se on, sieltä ei tule siis mitään. Mutta kun sitten on täällä näitä niin sanottuja hold-paketteja esimerkiksi, eli mennään tänne NFT:ihin, täällä on NFT:itä myynnissä. Eli tässä kunhan nämä maksetaan taas Metamask-tililtä GDC-token. Eli siellä pitäisi sitten saada slapattua niitä USD, eli se on, kun se oli nyt 3 senttiä, niin onko tuo sitten 10 tuo 300 paketti ja näin päin pois. Eli täältä klikataan, osta paketti. No nyt kun ei ole sitä rahaa siellä, täällä saisi kyllä ostettua, onko tuo 158, mitä mulla on tuolla tilillä, ja onko tuo 150, en mä tiedä. No, mutta kuitenkin ei, kun se, tuossa on tuo 51. Niin, jos täällä voisi ostaa sen paketin, niin siinä on 2 vaihtoehtoa. Joko avata tämä mysteryboksi, josta saa palkkiota $0,5 20 sentistä 500. Mä en tiedä, onko se muuttunut, mutta yksi on ainakin saanut 500. Ei toki meidän porukasta. Ja sitten toisaalta se voi myydä. Eli silloin se tulee näkyviin tuonne hold-pakettina. Eli sen voi holdata. Se näkyy täällä myös, mutta sitten se näkyy täällä Rashpoolissa tässä. Ja tästä voi nostaa joka keskiviikko 21 GDC:tä ulos. Ja se on, no tässä nyt moneille nostanut 21 GDC. Eli tuossa näkyy se, tässä näkyy kaikki tapahtumat, mitä tilillä on tapahtunut. Ja ostetut paketit näkyy täällä. Eli täällä näkyy, että mä olen liittynyt tähän joulukuun 30. päivä. Ja sen jälkeen tänne on tullut, taitaa olla nyt tässä verkostossa, olisiko siinä 73 tiliä. Siellä on toki nollatilejä, jotka ei ole maksanut, ja sitten on niitä tilejä, jotka on ollut niin sanottuja vahingonlaukauksia, että on nyt tullut väärä sponsori tai jotakin muuta. Ja kun on 26 paketti, sillä saa tosiaan sen 260 GDC-token. Mutta sitten on tämä puuli. Tällä saa tuplaten siihen nähden. Eli tämä maksaa 260. Mutta tällä saa 5200 GDC-tokenia, joista 2600 menee sinne lukituksi, joka on se vuoden lukittuna, mutta se toinen 2600, siitä tulee joka päivä 7,22 sinne laatikkoon, jonka voi sitten keskiviikkoisin nostaa sen 21 kappaletta GDC-tokenia. Withdraw tapahtuu täältä, eli nosto. Jos nostaa USDT:tä, niin eli siellä balansselaatikossa pitää olla vähintään se 10. No mullahan siellä ei ole kuin 60 senttiä vai 6 senttiä. Joo. Ja se laitetaan, jos se on nyt sanotaan 10-30, niin tuohon vaan 100%, mutta tämähän nyt kehuu, että kun on se 6 senttiä, niin ei paljon nostella. Ja täällä näkyy kaasuraha. Paljonko se tarvitsee siellä GDC-boksissa sitä kaasurahaa, eli siinä ylimmäisessä GDC-boksissa. Eli tämä tarvitsisi nyt, jos sen 10 nostaa, niin 34 GDC:tä siellä pitää olla sitä kaasurahaa. Eli mulla oli se 15, niin sekään ei riittäisi nostamaan edes sitä 10, niin tuossa sitä 10. Mutta sitten, kun nostetaan niitä GDC, eli sitä ensimmäisestä boksista, niin valitaan GDC, ja tässäkin näkyy, että saa 21 per viikko nostaa. Ja tästä todennäköisesti menee sitä kaasurahaa kanssa jollakin lailla.
2,1, eli 10% menee kaasurahaan. Ja sitten sieltä lukitusta, minkä tulee ne Holdboxista, niin sieltä voi nostaa, ja se on myös sen 21, muistaakseni. Tuossa on minimi on 20. Antaako sitten nostaa vaikka kuinka paljon, en tiedä. Mä olen olettanut, että se on se 21. Mutta niin, ja näin mennään, että tämä on keskiviikkoisin nostettavissa. Tämä täältä, tämä USDT on nostettavissa aina, kun siinä on vähintään 10. Ja ne on välittömästi siellä MetaMaskissa. Sitten on tämä Trade, kolmas systeemi. Eli täällä on kolikot, mitä haluaa, jos haluaa ostaa. Tässä nyt se Ethereum siinä esittää, nyt hän aika lailla mukavasti on pudonnut, että valitaan kolikko, mitä haluaa ostaa. Täällä on näitä mienikolikoja, täällä on niin mennään taas sitten sinne, XRP. Eli täältä nyt se näyttää se olevan, mitä sen arvo on. Aika lailla alhaalla, se oli 3,30 tuosta, koska ne presidentinvaalit oli siinä paikkeilla, 3,30, se on siitä pudonnut sitten aika mukavasti. Siellä rupeaa olemaan oston paikka. Ja tämä on semmoinen, tämä ei ole automaatti. Eli täällä pitää käydä, jos ostat tänään 100 vaikka XRPtä ja ajattelet, että sä 20% riittää tuotoksi, niin sä tulet katsomaan sitten, kun se on 2,5 ja no sitten, no niin, minä myyn. Että täällä ei voi laittaa ostorajoja, että esimerkiksi ostossa minimi vaikka 207 ja myynnissä myynti 270. Että niitä ei voi täällä laittaa vielä. Tämä on vielä manuaalista. Mutta tässä tulee vielä uusia tuotteita. Yksi tuote on tämä peliraha, eli GDC-tokenilla pystyy maksamaan sitten, kun näitä pelialustahan on monesti ilmaisia, eli niillä koukutetaan ihmiset pelaamaan, ja sitten jos haluaa saada formulahan paremman etusiiven tai paremman turpon, niin se pitää maksaa niin sanotusti oikealla rahalla. Mutta nyt tullaan siihen, että osaan pelialustoja tulee kryptovaluuttamaksu, eli näillä tokeneilla voi maksaa. GDC-token on tulossa myös maksu valuutaksi joihinkin, mutta nyt hän ei tiedä mihinkä ja koska. Ja tämä varmahan on nyt tästä. Tämä mun esitys on vähän tällainen poukkoileva, että se ei oikein ole niin selkeä, mutta siihen on omat syysä. Mutta mä lopetan tuon nauhoituksen. Kiitän kaikkia, jotka on mukana ja kaikki, jotka katsoo tämän nauhoitteen, niin